Okei. Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolestani. Ja tehdään sille ennen kuin katsotaan tätä aukkoteoriaa, niin rukoillaan vielä tässä vähän aikaa lyhkäisesti. Kiitos Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Armahda meitä ja auta ja anna meidän oikein rakastua sinuun ja sun totuuteen. Ja niin, että me voidaan oikein iloita sun läsnäolosta pyhässä hengessä. Me voidaan iloita sun hyvyydestä, sun rakkaudesta, sun täydellisyydestä, sun armahtavaisuudesta, armosta, rakkaudesta, pyhyydestä ja hyvyydestä, kaikesta mitä sä oot. Anna meidän oikein iloita kiittää siitä, että Jeesus, sä oot kuollut meidän puolestamme. Vuodatit veresi meidän syntiimme tähden, nousit ylös isän oikealle puolelle. Anna meidän oikein ylistää ja kiittää tästä pelastuksesta päivittäin. Että meidän sydämessä on ilo laulu Herralle Jeesukselle, Isälle Jumalalle. Jeesuksen nimessä me saamme oikein ylistää ja kiittää. Ja armahda meitä ja auta meitä, kun tutkitaan sinun sanasi. Ja tällaisia Jumalan sanan asioita käydään läpi, niin armahda meitä ja auta meitä niin, että ehkä sellaiset asiat, jotka voi taakottaa nyt sydäntä, että ne väistyisi pois ja me voitaisiin keskittyä katselemaan sinun sanasi, Isä oikein Herra Jeesuksen nimessä. Ja armahda myös minua, että se mitä sä haluat tässä hetkessä edes vähimmässä määrin tuoda esille, niin voisin tuoda jotakin sitä, mitä sinä haluat puhua tässä hetkessä. Armahda ja auta. Kiitos Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Amen. Joo, nämä on sellaisia paikkoja olla tässä niin kuin Jumalan sanan edessä, että se ei sillä tavalla ole helppo, koska meidän tehtävä on tuoda Jumalan tahtoa esille. Ja tämä aihe, niin kuin te näette, on aukkoteoria, on suuri eksytys ja se näkyy tuossa. Niin ennen kuin lähdetään tästä mitään käsittelemään, niin tuon sillä tavalla esille, että jos sä tutustut tähän aukkoteoriaan ja sitten alat saamaan selville, mitä se on, niin itse asiassa se on kauhea viidakko erilaisia oppeja, versioita, käsityksiä. Ja sen takia on ihan mahdotonta aukottomasti nyt tässä käydä läpi, vaan semmoisia yleisiä asioita on nytten käsitellyt tässä, mihinkä melkein kaikki sitten jollakin tavalla niin kuin liikkuu ja mitä he opettavat. Mihin suuntaan mennään. Mutta oikeasti tässä on tosi monta erilaista opetusta ja erilaista versiota. Ja sitten siellä niin kuin ihmisissä on, niin toiset taistelee toisia vastaan, että meidän aukkoteoria on paras ja teidän ei ole. Ja me tiedetään tämä ja tällä tavalla. Me ihmiset ollaan vähän tällaisia lahkohenkisiä kaikissa. On sitten ihmiset uskossa tai on se sitten ei ole uskossa. Ja on ne politiikassa missä tahansa, niin ihminen lahkoontuu toinen toisiaan vastaan. Eikä aina sitten pysty ymmärtämään toista ihmistä ja se oma on aina paras. Mutta meillä on oikeasti parasta, koska meillä on Jumalan sana ja Jumalan sanan totuus. Ja se on parasta, mitä voi olla. Ja sä voit ihan rehellisesti sanoa, että se mitä sulla on parasta, se ei ole sinun omaasi, vaan se on lahjaksi annettua. Ja se on Jumalan tahto, se on Jumalan totuus. Ja se on oikeasti kaikkein parasta. Mutta lähdetään katsomaan tästä vähän, mitä me nähdään. Elikkä täällä lukee just, että monia erilaisia versioita aukkoteoriasta, niin kuin käytiin läpi. Ja niitä on, kun mä katson, niitä on erilaisia. Englannin kielellä käänsin tän, niin tämä yleisin, niin sitä kutsutaan tuho- ja uudelleenluomisen aukkoteoria. Elikkä tuho- ja uudelleenluomisen aukkoteoria on se kaikkein yleisin. Ja sitten siitä lähtee joka suuntaan erilaisia teorioita. Ja tämmöinen skotlantilainen pastori Thomas Chalmers on kehitellyt tätä teoriaa. Ja niin kuin sanoin, niin tämä on yleisin aukkoteoria. Ja tämä sitten sisältää pitkän aikavälin. 1 Mooses 1, jakeen 1 ja jakeen 2 väliin laitetaan iso pitkä väli, miljoonia vuosia. Ja sitten sitä aletaan kertomaan kaiken näköistä, mitä siellä on. Ja mä oon tähän laittanut vähän sitten tekstiä, niin voitte, se varmasti näkyy sinne vissiin aika hyvin. Eli tässä aukkoteorian mukaan 1 Mooses 1 alussa loi Jumala taivaan ja maan. Niin se tapahtui miljoonia vuosia sitten. Tämä ensimmäinen jae, niin se on tapahtunut aikoja sitten, miljoonia vuosia. Jotkut sanoo miljardeja vuosia sitten on tapahtunut tämä. Ja niin kuin me nähtiin tuosta Tonin erinomaisesta raamattuopetuksesta, esityksestä, niin se ei ole niin, että se on miljoonia vuosia sitten, vaan noin 6000 vuotta sitten on tapahtunut niin kuin maailman luominen, maan luominen, ihmisen luominen, eläinkunnan luominen, Jumalan luomakunnan luominen tämän maan päälle. Mutta
nyt kun se laitetaan sitten miljoonia miljardeja vuosia, tämä, että tämä jae on silloin luotu, tapahtunut, Jumala on sen silloin luonut, niin silloin saadaan nykyajan väärää tietoa, tieteelliseen väärää tietoa perustuva näkemys miljoonista vuosista, miljardista vuosista, tämmöinen evoluution kehitysoppi, niin silloin saadaan mahtumaan se siihen. Ja jotkut aukkoteoriaa uskovat uskovaiset ihmiset, jotka uskoo Herraan Jeesukseen ja Jeesuksen pelastukseen ihan oikein, niin jotkut uskoo sitten tähän jollakin tavalla, eri tavalla näihin evoluution kehitysasioihin. Jotkut ei usko sitä evoluution kehitystä, että siellä on. Ja siinä on monenlaista erilaista niin kuin, versiota, millä tavalla ne niin kuin uskoo. Mutta kaikilla sitten on yhteinen usko siitä ja näkemys, että se on tapahtunut miljardeja, miljoonia vuosia sitten, tämä yksi Mooses yksi, kun se on luotu. Ja sitten se yksi jae, kun luotiin, niin se tapahtui tosissaan, tiedätkö, miljardeissa, miljoonissa vuosissa. Ja sitten, katsotaan se. Ja sitten tämä aukkoteoria sanoo, että yksi Mooses yksi ja kaksi tarkoittaa sitä, että kun Raamattu sanoo, että maa oli autio ja tyhjä. Niin aukkoteoria sanoo, että maa ei ollut autio ja tyhjä, vaan maa tuli autioksi. Käyttää nimitystä kaos, keios kaos. Ja sitten maa tuli autioksi, tuli kauhean kaos, epäjärjestys. Saatanan kapinan tähden, kun saatana kapinoi, teki syntiä, heitettiin maan päälle. Ja silloin kasvit, eläimet kuoli tulvassa, sellaisessa tietyssä tulvassa, ja sitten kaauksessa miljoonia, miljardin vuosia ennen Aadamia ja Aadamin luomista. Ja sitten tämän, kun maa tuli aukkoteorian mukaan, niin maa tuli autioksi, tuli kaos, epäjärjestys, niin sitten sen seurauksena on syntynyt tällaiset eri geologian aikakausien fossiilikerrokset, maan erilaisia kerrostumiksia, mitä sitten nämä tiedemiehet siellä tutkii. Ja tällä tavalla sitten moni uskovainen tavallaan sitten omatuntoa sillä tavalla jotenkin niin kuin tyydnyttää, että nyt mulla on tällainen niin kuin tieteellinen näkemys tässä, vaikka me kuultiin tuossa Tonin opetuksessa, että se oikea tiede puhuu ihan jotakin muuta kuin mitä tämä niin sanottu oikea nykyinen tiede. Ja sitten, tässä mennään vähän eteenpäin, niin tämän aukkoteorian mukaan saatanan lankemuksen ja kapinan seurauksesta, niin se Jumalan alkuperäinen maa ja luomakunta, niin se on turmeltunut ja tuhoutunut. Ja sitten tämän maan tuhoutumisen ja turmeltumisen jälkeen miljoonien, ehkä miljardien vuosien, riippuen kuka sitä aukkoteoriaa puhuu päästä, niin Jumala toi järjestyksen maan kaaokseen luomalla uudelleen maan ja taivaat. Tämä on niin kuin se perusoppi, mihinkä kaikki niin kuin kiteytyy tavallaan, se semmoinen alku niin kuin opetus, mistä se lähtee. Ja sitten tästä aukkoteoriasta, niin tässäkin on monenlaista eri näkemystä riippuen kuka sanoo, mutta ne aukkoteoriaa uskovat sanoo, että Jumalan uudelleen luominen on kestänyt 6 kirjaimellista päivää. Jotkut uskoo, että se tapahtui sitten näin, mutta jotkut sanoo, että jokainen päivä niistä voi olla miljoonia vuosia, ja siinäkin on erilaisia versioita. Mutta sitten lähdetään pikkusen nyt syvemmälle tutkimaan tätä aukkoteoriaa, ja sitten katsotaan vähän, mitä Raamattu sanoo. Kun Raamattu sanoo, että maa oli autio ja tyhjä, eikä että maa tuli autioksi ja tyhjäksi, niin katsotaan tällaista nimeä, kun teille monille varmasti tuttu, Kaarlo Syväntö, edesmennyt Kaarlo Syväntö, joka teki paljon tärkeää Jumalan valtakunnan työtä Israelissa, jakoi siellä näitä raamattuja ja oikealla tavalla, paljon teki hyvää. Ja ei ole mitään pahaa sanottavaa hänestä, mutta Raamatun sanan valossa hän erehtyi tässä aukkoteoriassa. Eli hän opetti tätä aukkoteoriaa, semmoinen kirjainen kuin Vanhan testamentin käännösvirheistä. Oliko se 100 käännösvirhettä, semmoinen pien vihkonen, se on aikoinaan, oliko se jo 80- vai 90-luvulla painettu, ja se on kiertänyt täällä Suomen Sionissa jo vuosikymmenet. Ja uskon, että sen pystyy nytkin, ja itse asiassa netistä, kun googletat tuon, niin sä löydät sen paristakin paikasta, ainakin 2 paikasta sä löydät sen helposti. Ja sitten katsotaan tämän Kaarlo Syvännön tulkintaopetus. Eli Kaarlo Syväntö edesmennyt sanoi 1 Mooses 1.2, maa oli autio ja tyhjä.
Tätä lausetta edeltävässä jakeessa kerrotaan, kuinka Jumala loi taivaan ja maan. Ei Jumala sitä luonut autiona ja tyhjänä. Jesaja 4:5-18 sanotaan, sillä näin sanoo Herra, joka on luonut taivaan. Hän on Jumala, joka on valmistanut maan, tehnyt sen ja hän on sen vahvistanut. Ei hän sitä autioksi luonut, asuttavaksi hän sen valmisti. Ja sitten hän sanoo jotakin, katsokaa. Oikea käännös kuuluu ja maa tuli autioksi ja tyhjäksi. Ja katsokaa hän oikein niin kuin isolla kirjaimilla haluaa niin kuin viestittää sitä, että maa tuli autioksi ja tyhjäksi. Ja sitten hän jatkaa ja sanoo, siksi Jumalan tuomioiden seurauksena. Erittäin tarkka J.B. Rotherhamin englantilainen käännös sanoo had become. Ja tämä tarkoittaa tuli autioksi tai oli tullut autioksi. Ja sitten hän sanoo samoin kääntää ja selittää kohdan F.E. Dakes, tämmöinen Reference Bible. Ja sitten maan ensimmäinen hallitsija oli Lucifer-niminen enkeliruhtinas, josta on kuvaus Hesekiel 28:12-15. Mutta kun hän ylpistyi ja lankesi, Jumalan tuomio kohtasi koko silloista Luciferin valtakuntaa ja maa tuli sen seurauksena autioksi ja tyhjäksi. Luciferin lankeemus oli ensimmäinen lankeemus. Tätä tuomiota kuvataan Jeremia 4:23 ja siihen päättyy tämä lainaus, Kaaro Syväntö. Ja nyt se, miksi mä otin tänne esille tähän näin, johtuu siitä, koska monet uskovaiset ihmiset, jotka uskoo tähän aukkoteoriaan, vaikka sillä ei ole mitään raamatullista perustetta, niin monet ihmiset ottaa esille tämän Kaaro Syvännön vihkon ja sanoo, että Kaaro Syväntö oli alkutekstin asiantuntija, hebrean kielen asiantuntija. Ja siellä on kaikki niin kuin nämä raamattukohdat, mitkä on väärin. Ei nyt kaikki, mutta monet on sitten korjattu oikeaksi. Ja sitten moni ajattelee, että tässä, tiedätkö, sitten hän korjasi sen oli-sanan tulisanaksi. Mutta nyt kun me katsotaan sitä, niin hän erehtyi tässä. Ei se mennyt niin. Ja me nähdään kohta Jumalan sanan todisteet. Mutta ennen kuin me katsotaan tarkasti Jumalan sanan todisteita, niin katsotaan sellaisen mielenkiintoinen asia. Ja nyt mä en enää puhu syvännöstä, enkä puhu kenestäkään henkilöstä nimellä, vaan nyt puhutaan yleisellä tasolla. Niin juutalaisessa kappalismissa on paljon ihmisiä, jotka uskoo tähän aukkoteoriaan jollakin tavalla jotenkin siihen. Ja usein ihmiset, jotka innostuu, tiedätkö, niin kuin Israelista ja juutalaisuudesta ja haluaa siunata Israelia, joka on tosi hyvä asia ja sen täytyisi tulla tälleen niin kuin, ja pitäisi olla sellaisella terveellä tavalla Jumalan sanan sisällä olevaa siunaamista. Ja että me toivotetaan sitten heille pelastusta Messiassa ja ymmärretään ne lupaukset, mitä on annettu. Mutta me ei saada mennä siinä niin kuin liian pitkälle. Mutta monet ihmiset, jotka innostuu tällaisesta, tiedätkö, niin kuin juutalaisuudesta ja menee siinä liian pitkälle, niin he lähteekin usein, tiedätkö, kappalismiin. Ja mä lyhkäisesti sanon, tähän on sanottava, mitä me ymmärretään. Jos sä katot tänä päivänä ortodoksi juutalaisia ja sä näet ja tiedät heitä ja näet, miten he opettaa, näet, miten he pukeutuu, näet heidän toimintatapoja, niin tiedätkö mitä? Ortodoksi juutalaisuus syvältä pohjimmaltaan ei edusta vanhan testamentin uskoa. Ei edusta sitä, vaan se, kun juutalaiset joutuivat pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan, niin siellä Babyloniassa he alkoivat omaksumaan Babylonian oppeja, persialaisia oppeja, egyptiläisiä oppeja, ja sen jälkeen on tullut hindulaisuutta, vaikka mitä on tullut siihen ortodoksi juutalaisen sisälle. Ja nämä opit määrittää heidän vanhan testamentin uskoa. Näillä opeilla he määrittää sitä vanhan testamentin uskoa. Ja se ei ole oikeaa sillä tavalla vanhan testamentin uskosta, vaan se on tällaista niin kuin kappalismia ja tällaista niin kuin Babylonian sekoitusta. Ja ihmiset, jotka innostuu niin kuin juutalaisuuteen, niin jos he ei ymmärrä tätä eikä näe tätä, niin heille voi käydä sellainen asia, että he erehtyy tietyissä asioissa ja ajattelee, että nämä on alkuteksti-ihmisiä, nämä antaa meille nyt tietyn perinnön ja nämä on hyviä asioita. Ja voi käydä vaikka niin, että sitten kun katsoo, että juutalaisessa gappalismissa ja nämä rapit, jotka on, niin ei ne välttämättä tule sanoa, että mä oon gappalisti, mutta ne voi sanoa, että mä oon rappi. Mikä nimi onkin, ja mulla on niin kuin
alkukielen niin kuin tuntemus, hän alkaa puhua aukkoteoriaa, niin se tietyllä tavalla tuo semmoisen väärän auktoriteetin ihmisen elämään, uskovan ihmisen elämään, ja sitten hän lähtee menemään väärään suuntaan. Ja ennen kuin tästä mennään eteenpäin, niin sanotaan näin, että mä suuresti rakastan juutalaisia Israelin kansaa. Ja Herra on sanonut mun sydämelle voimakkaasti, että tulee suuresti rakastaa, kunnioittaa sitä kansaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että kaikkea sitä, mitä siellä on, sitä, mikä oli Jumalan tahdon mukaista, niin sitä me ei saada siunata. Ei tietenkään. Ettei kukaan ymmärrä väärin, että mulla on erittäin tärkeällä sijalla sydämessä juutalaiset, juutalaistyö ja kaikki. Mutta mennään tästä eteenpäin. Tässä on tämmöisiä katolisia mystikkoja, Hugo St. Victor, eli tämä St. tarkoittaa pyhää. Sitten on tämmöinen kuin Dionysius Beavis, jesuittateologi. Ja sitten on Benedict Pereira, jesuittafilosofiteologi. Niin tällaiset kaverit, ja niitä olisi paljon muitakin, niin nämä katoliset jesuitat, mystiikot, niin he uskovat aukkoteoriaa. Sillä on todella laaja niin kuin kannatus joka puolella. Ja jotenkin koin, että oli ehkä hyvä vähän katsoa, että me nähdään, missä kaikkialla tämä niin kuin vaikuttaa tämä oppi. Että se on aika laajaa ja laajassa rintamalla mennään. Mutta nyt me lähdetään katsoa, mitä Raamattu sanoo. Ja tässä te näette tämän Raamatun sanan, tämä on 3338 käännös. Ja tämä on ihan alkutekstin mukainen. Tässä sanotaan näin, että 1 Mooses 1, alussa loi Jumala taivaan ja maan. Ja sitten ei ollut mitään miljardeja vuosia, tuhansia vuosia. Vaan kun hän alkoi luomaan alussa, loi Jumala taivaan maan, niin kerrotaan sitten siinä alussa, kun Jumala alkoi tekemään, maa oli autio ja tyhjä. Tiedätkö minkä takia? Koska Jumalan luomistyössä hän joka päivä lisäsi jotakin siihen maahan, minkä hän oli luonut. Se on vähän samanlainen asia kuin, että jos joku alkaa rakentaa taloa, niin täytyy ekaksi tehdä, tiedätkö, niin kuin maan tasainen perustus, tyhjä perustus, maa. Ja siihen laitetaan sitten, valetaan sokkelista, tiedätkö, talon perustukset. Ja sitten siihen aletaan perustuksen päälle rakentaa seinää, kattoa, ikkunat, ovea ja kaikkea, mitä taloon kuuluu. Ja sitten se tulee valmiiksi. Niin tällä tavalla me nähdään, jos me katsotaan Raamattu, me nähdään tämä, kuinka Jumala rakensi, loi maata. Ja lisäsi sinne tiettyjä asioita luomispäivinä koko aika. Ja sen takia se oikeasti oli alussa autio ja tyhjä. Ja pimeys oli syvyyden päällä ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Eli ei ollut mitään, tiedätkö, niin kuin katastrofia, tuhoa tapahtunut. Niin kuin Toni toi esille ja se tulee kohta tässä, että kaikki minkä Jumala loi oli sangen hyvää. Ei ollut tapahtunut siinä vaiheessa mitään syntilankoista, mitään kapinaa, tuhoa. Vaan oli tapahtunut vain Jumalan kauniit, hyvät luomistyöt. Mutta katsotaan vähän tästä niin kuin alkutekstiä. Mä en tiedä, näkyykö tämä sinne teille, sinne taakse. Mutta tässä on niin kuin sitten tästä alkutekstistä, niin tässä sanotaan näin. Arets, veha arets täällä lukee. Maa, hajetah hebreaksi, os, tarkoittaa oli. Ja sitten void without form, tohu va vohu, eli tyhjä autio ilman muotoa. Autio tyhjä ilman muotoa. Ja tämä on ihan hyvä käännös näin. Mutta tämä on suora alkuteksti hebrean kielellä. Ja sitten me katsotaan nyt sitten muistaakseen neljää hyvää juutalaisten raamattua vanhan testamentin käännöstä, jotka he on kääntänyt hebreasta englantiin. Ja me katsotaan, miten he on kääntänyt. Ja taitaa tulla vielä sitten Septuaginta sieltä Kreikasta Englantiin. Niin me nähdään sitten, että miten he on kääntänyt. Tässä on tämmöinen kuin Jewish Publications Society Bible. Erittäin tunnettu, arvostettu, 1917 käännetty, joka on ollut aikanaan todella niin kuin arvostettu juutalaisessa maailmassa ja silloin vieläkin todella tärkeä merkitys, niin katsokaa, miten he kääntää. Maa oli muodoton, tyhjä, oli tyhjä, autio, sama idea tässä. The earth was hajetah, eli täällä ei ollut had become, oli tullut tai tuli, vaan he osas ja ymmärsi ja ties, mitä tämä tarkoittaa tässä tekstiyhteydessä. Tarkoittaa, että maa oli, koska se oli tietyssä luomisen vaiheessa.
ja sitten mennään eteenpäin. Sitten tulee tämmöinen kuin Orthodox Jewish Bible, ja tämä on niinku tämmöinen messianisen juutalaisen tekemä käännös. Ja kattokaa, mitä siellä sanotaan. The earth was hajeta, tohuva vohu, without form and void. Ilman muotoa, tyhjä autio. Oli. Ei sanota, että tuli oli tullut, vaan oli. Ja sitten tulee tämmöinen kuin Complete Jewish Bible. The earth was hajeta, unformed and void. Eli se sama periaate. Ja sitten tulee erittäin mielenkiintoinen käännös, koska monet ortodoksijuutalaiset niin tykkää Ariel Kaplanin käännöksestä, jonka hän on kääntänyt. Hän on tämmöinen ortodoksi rappi, tunnettu rappi. Niin hän kääntää Earth was without form and empty. Eli maa oli tyhjä autio. Ja me nähtiin nämä juutalaisten kääntämät käännökset. Yksikään näistä tunnetuista käännöksistä ei käännä, että oli tullut tai tuli. Vaan kaikki kääntää oli. Koska se on sen alkutekstin merkitys, mitä Raamattu oikeasti opettaa. Ja en halua nyt tässä sen enempää sanoa, mutta sanon vaan sen, että Kaarlo Syväntö erehtyi tässä asiassa. Se hänen vihkossaan oleva opetus tästä ei ole Raamatun opin mukainen. Eikä mene näiden juutalaisten Raamatun käännösten mukaan. Ja näiden mukaan meidän tulee tutkia. Ei me katsota jotakin ihmiset, jotka on kääntänyt, tiedätkö, niin kuin englannin kielelle alkutekstistä, jotka ei edes välttämättä ymmärrä alkutekstejä, eikä ole juutalaisia. Niin me voidaan jostakin Raamatun käännöksestä, tiedätkö, niin kuin katsoa, mikä on totuus. Rotterdamin käännöstä mikä vaan. En minäkään voi tehdä niin, enkä väittää, tiedätkö, vakavalla naamalla, että 338, kaikki mitä siellä on oikein. Ei ole. Siellä on käännösvirheitä joissakin kohdin, ne on ihan oikein. Mistä me katsotaan se lopullinen varmistus? Alkutekstistä me nähdään se. Ja tämä jo yksistään niin kuin riittäisi tähän, että ei tarvitsisi välttämättä enää pitää tätä, mutta me voidaan nyt kumminkin mennä vähän tästä eteenpäin. Sitten te näette Septuaginta. Septuaginta on kreikkalainen vanha testamentti, joka on käännetty 200-300 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Ja se käännettiin Aleksandrian juutalaisille sen takia, koska he oli pyhän kielensä, hebrean, aramean, he oli unohtanut sillä tavalla, että he ei kyennyt sitä enää ymmärtämään sitä hebrean kielestä Raamattua. Mutta he oli kumminkin hurskaita juutalaisia, pyhiä, ja he halusivat niin kuin omalla kielellään, mitä he ymmärtää, niin ymmärtää Jumalan sanaa. Ja sen takia 70 rappia käänsi Aleksandria siellä tähän yhteisöön sen niin kuin Raamatun. 70 rappia käänsi, tiedät sen, niin kuin Septuagintan. Ja nyt mä sanon tämän, kuuntele tarkkaa, jos tulee missä tahansa niin kuin Septuagintasta jotakin niin kuin kyseenalaista, niin kuuntele tarkkaan mitä sanon. Juutalaiset opettaa, että Septuaginta, semmoinen heidän niin kuin perimätieto opettaa, mutta tämä on mielenkiintoinen. Yleensä mä en puhu perimätietoista, mutta tässä se sanoo, että juutalainen perimätieto opettaa, että nämä 70 rappia laitettiin kaikki yksin erikseen kääntämään hebreasta kreikkaa. Ja sitten, kun he oli kaikki sen kääntänyt, he kaikki tuli yhteen ja näytti työnsä tulokset. He tiedät, mitä tapahtui. 70 identtistä käännöstä, kirjaamista kirjaimeen, sanasta sanaa. Näin he sanoi opettaa. Mitä tässä sitten sanotaan? But the earth was unsightly and unfurnished. Tarkoittaa sitä, että maa oli tyhjä ja autio. Se ajatus on tässä sama. Ja jos me ajatellaan sitä, että se on totta, mitä juutalaiset opettaa, että nämä 70 on kääntänyt tälleen, niin tämä on aika vahva todistus, eikö se ole? Voimakas todistus sille, että miten he ymmärsivät sen, mitä Raamattu oikeasti opettaa, mikä on se hebrean kielen merkitys. Ja tässä Raamattu sanoo näin, että kuutena päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on, mutta seitsemäntenä päivänä hän lepäsi, sen tähden Herra siunasi lepopäivää, pyhitti sen. Ja sitten me nähdään tässä, että Raamattu tämän todistaa. Ja sitten me nähdään tässä vielä, että alussa se maa oli autio ja tyhjä, koska siihen sitten Jumala alkoi rakentamaan luomispäivissä erilaisia asioita, mitä alkoi tapahtua.
aukkoteoria ja katastrofiopetus, kun se liitetään tähän 1 Mooses 1:2 jakeeseen, niin se on paha harhaoppi. Se on todella paha harhaoppi. Tiedätkö minkä takia? Tässä lukee, ihminen halventaa Jumalan hyvän ja täydellisen luomistyön. Kun Jumala sanoi, että kaikki oli sangen hyvää, mitä Jumala teki. Ja nyt sitten olisikin tullut jotakin tämmöistä tuhoa ja kuolemaa. Ennen sitä, kun sanottiin, että kaikki oli sangen hyvää. Siinä olisi täydellinen niin kuin ristiriita. Mutta tietenkään, että näin ei ollut tapahtunut. Että ei ollut tapahtunut mitään syntiin lankeemusta muuta kuin vasta Aadamin ja Eevan kautta. Tämän maan päällä. Saatana kyllä lankesi, mutta tämän maan päällä, sitten kun tuli kuolemaan kirous Aadamin ja Eevan syntilankemuksen kautta. Mutta tässä sä näet, että aukkoteorian mukaan synti ja kuolema oli tullut jo kauan aikaa, miljoonia vuosia ennen ihmisen luomista, ennen kuin paratiisissa syntilankemus tapahtui. Aukkoteoria opettaa tällaista, ja se opettaa sitten tällaista niin kuin kauheita harhaoppia. Katsotaan, mitä Raamattu opettaa. Roomalainen 5:2. Sen tähden niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Elikkä synti, tuho, kaos, mitä sanaa käytetään, niin se tuli maan päälle ihmisen kautta paratiisissa Aadamin ja Eevan kautta. Sitä ennen ei ole ollut mitään syntiä lankemusta missään. Tämä on oikeasti aika karmea ja paha harhaoppi, koska siinä niin kuin se Jumalan hyvä luomistyö, niin se tehdään tällaiseksi niin kuin tuhon niin kuin välineeksi sitten, että Jumala olisi joutunut sitten tuhoamaan tai saatana tuhoaa tai miten sitten eri nämä opit opettaa siitä ja sitten Jumala olisi joutunut uudelleen luomaan. Ja myös tavallaan niin kuin sen, että Jumala oli ollut voima eikä sitten kyky, että saatana pystyi ja tuli vai pisti niin kuin pakan sekaisin. Mutta näin ei niin kuin tapahtunut. Koska me nähdään, mitä Raamattu sanoo. 1 Mooses 1:31. Jumala katsoi kaikkea, mitä hän tehnyt oli. Ja katsoi, se oli sangen hyvää ja tuli ehtoa, tuli aamu, 6. päivä. Eli kaikki, mitä Jumala oli luonut, kun se lähti, 1 Mooses 1:1, niin se kaikki oli sangen hyvää. Sinne ei mahtunut mitään tuhoa. Ei mitään syntiin lankemusta, ei mitään kuolemaa. Muuta kuin vasta sen jälkeen, kun Aadam ja Eeva lankesi syntiin. Ja sitten otetaan tällaisia niin kuin aukkoteorian. Mä itse ajattelen, että jos sä haluat uskoa Raamattuun, sä ymmärrät jo sen, että tässä vaiheessa, että aukkoteoria on niin kuin väärä opetus, tai jos joku on epäillyt sitä, voisiko sä olla totta, niin tässä vaiheessa pitäisi ymmärtää jo. Selkeästi. Mutta mennään kumminkin vielä muutamia yksityiskohtia, millä tavalla sitten tiedät sen niin kuin halutaan niin kuin pönkittää. Aukkoteorian mukaan 1 Mooses 1:28 tässä, niin he opettaa ja sanoo, että täyttäkää maa. Ei tarkoita täyttäkää maa, vaan se tarkoittaa, että uudelleen täyttäkää maa. Koska he opettaa, että se oli tuhoutunut jo, niin se piti sitten uudelleen niin kuin täyttää. Ja ennen kuin tuosta lähden eteenpäin, niin tuli mieleen se, mitä vähän tutkin sitä, niin siihen aukkoteoriaan on tosissaan monennäköisiä oppeja ja monenlaista polkua kuljettaa. Niin siellä on esimerkiksi tällaisia esi-aadamilaisia ihmisiä olisi luotu, jotka tuhoutu sitten siellä miljoonia vuosia sitten, kun se maa oli niin kuin tuhoutunut sen väärän opin mukaan. Ja siellä oli tällaisia esi-aadamilaisia ihmisiä jonkun opin mukaan. Ja nämä esi-aadamilaiset ihmiset sitten kuoli siinä saatanan tulvassa. Ja sitten he oli sitten luotu sellaisiksi, että heillä ei ollut sielua, joka olisi voinut pelastua. Niin he sitten pystyivät kuolemaan. Elikkä mä nyt halusin vaan kertoa tämän, että silloin kun me lähdetään uskomaan niin kuin jotakin väärin, mitä Raamattu opettaa, niin tulee ihan älyttömiä mielikuvituksellisia juttuja. Ihminen alkaa kehittää ja keksiä kaiken näköisiä asioita. Mutta katsotaan, mitä tästä Raamattu sanoo. 1 Mooses 1:28. Jumala siunasi heidät ja Jumala sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää. Täällä on tällainen sana. Kun täyttäkää male, joka on tässä muodossa u-milu. Tuolla on se hebrilainen sana. Ja tehkää se itsellenne alamaiseksi, vallitkaa meren kaala, taivaallinnut ja kaikki maanpäälle, jotka elävät. Tämä male-sana tarkoittaa täyttämistä. Ei tarkoita uudelleen täyttämistä. Tai että joku tehdään uudelleen. Vaan se tarkoittaa
täyttää, nyt tehdään sitä. Ei niin, että joku tehdään uudelleen, uudestaan. Ja sitten katsotaan sitten taas näitä juutalaisia raamattuja. Niin te näette Complete Jewish Bible, fill the earth, tarkoittaa täyttäkää, tarkoittaa fill-sana. Ei ollut mitään refill tai jotakin sellaista, eli uudelleen täyttäkää. Sitten Orthodox Jewish Bible, fill the earth, eli täyttäkää maa. Ja sitten täällä on se Ariel Kaplanin käännös. Fill the land, eli tarkoittaa sitä samaa, täyttäkää maa. Eli juutalaiset ymmärsivät sen alkutekstin mukaan, että se on täyttäkää, ei uudelleen täyttäkää. Ja sitten katsotaan muutamia englanninkielisiä raamattuja, sitten katsotaan vähän siihen liittyen. On tämmöisiä mielenkiintoisia raamattuja englanninkielisiä, jotka on tosi varhaisessa vaiheessa tehty. Tämmöinen kuin Coverdale Bible 1535. Ja te näette, että tämä ei ole ihan tämän nykyajan englantia, mutta se on kumminkin niin lähellä, että me pystytään tunnistamaan ja ymmärtämään. Siinä on fill the earth, fill, eli selkeästi tarkoittaa täyttäkää. Nytten se on ollut aikoinaan y, nyt siihen on tullut i englannin kieleen, fill, fill. Ja sitten katsokaa tämmöinen Matthew Bible 1537, niin siellä on sitten yhdellä L:llä, mutta sama idea, fill the earth, eli täyttäkää maa. Ja sitten täällä on King James-versioni 1611, nyt te huomaatte, että vähän erikaista, replenish the earth. Ja tämäkin tarkoittaa täyttäkää maa, vaikka jotkut sanoo, että tämä replenish tarkoittaa niin kuin uudelleen täyttämistä. Mutta tutkitaan tätä pikkusen ja katsotaan, mitä tämä tarkoittaa. Mutta mehän, ennen kuin katsotaan, niin mä sanon, että mehän ei kumminkaan niin kuin tutkita sitä alkuperäistä ilmoitusta näiden mukaan, eihän. Eikö me tutkita alkuperäistä ilmoitusta tämän mukaan, eikä tutkitakin ja ymmärretä. Ja sitten nämä on ratkaisessa osassa, kun me katsotaan juutalaisten kääntämiä raamattuja hebreasta englantiin. Näiden pitää määrittää, miten me uskotaan. Mutta tämä englanninkielinen asia ja nämä raamatun käännökset, mitä tämä on mennyt ja miten siihen liittyy tämmöinen pieni historia, niin se vaan osoittaa sen, että mitenkä ihminen alkaa, tiedätkö, niin kun hän haluaa jonkun väärän opin rakentaa, niin hän tekee kaikkensa, että hän muuttaa sanakirjat ja opit vastaamaan sitä väärää käsitystä. Paljon kautta historian on tehty sillä tavalla, että on tehty vääriä sanoja ja käsityksiä ja sanakirjoihin annetaan vääriä käsityksiä ja oikeat unohdetaan. Ja sitten saadaan niinku valhe niinku tavallaan, valheelle saadaan totuuden siivet, vaikka ne sillä tavalla tuu. Kattokaa tämmöinen kuin 1828 amerikkalainen sanakirja, englanninkielinen sanakirja Noah Websterin. Nyt täällä on replenish-sana, niin kattokaa, mitä täällä on. Ensimmäinen tärkein merkitys on to fill, täyttää, täyttyä. Ja sitten toinen merkitys, joka ei ole niin tärkeä, on replenish, on recover former fullness. To recover former fullness, eli se on tavallaan niin kuin uudistaa se aikaisempi niin kuin täyteys. Eli se voi viedä vähän siihen suuntaan, että täyttäkää, mutta se alkuperäinen merkitys on täyttää, ei mitään uudelleen täyttää. Ja sitten me katsotaan 1891 Websterin sanakirja, niin se sanoo replenish sanasta, että to fill, täyttää, täyttyä. Ja sitten se antaa sen toisen merkityksen, vähemmän merkityksen, to recover former fullness, eli sama asia. Elikkä se aikaisempi täyteys niin kuin, tavallaan niin kuin uudistuu, uudistetaan. Mutta kattokaa sitten 1892 tulee tämmöinen, tiedätkö, niin kuin Websterin Common School Dictionary 1892. Tässä onkin sitten tapahtunut se, täällä replenish, kattokaa mitä on tapahtunut. To fill up again. Täyttäkää uudelleen. Tehkää se uudelleen, uudelleen täyttää. To fill completely, eli täyttäkää se täydellisesti, täysin. Ja tällä tavalla nyt sitten ihmiset operoi niin kuin valheella, että ne vääristelee sanojen merkityksiä, asettelee niitä sanakirjoihin. Sitten ne näyttää ihmisille sanakirjan, että tässä on. Mutta meidän usko ei saa perustua näihin englanninkielisiin sanakirjoihin, eihän vaan.
vaan Jumalan sanaa ja alkuperäiset tekstit, hebreankieliseen raamattuun. Ja hyviä käännöksiä, jotka on käännetty oikealla tavalla. Ja sitten muutamia esimerkkejä, mulla ei välttämättä tästä pitkään enää mene. Tässä on tämmöinen kuin Jesaja 34, niin täällä sanotaan näin, että tuli autius tohu ja sitten tuli tyhjyys vohu, mitkä esiintyy siellä yksi Mooses, yksi ja kaksi näissä yhteyksissä. Niin tästä moni sanoo, että tämä raamattu opettaa sitä, että yksi Mooses. Eli se oli yksi Mooses, kaksi oli tämä tohu vaan vohu. Se vaan vohu, siinä on semmoinen etuliite, mutta se on sama asia kumminkin. Niin että tässä on niinku todiste sille, että maa tuli autioksi ja se uudelleen, aukkoteoria on totta. Mutta jos mä nyt en kaikkea laittanut, jos sä tutkit raamattua, niin sä näet, että tässä puhutaan Edomin tuhosta. Ja kun se tuho tuli Edomille, niin se silloin totta kai tuli autioksi ja tyhjäksi. Tämä ei millään tavalla tue mitään aukkoteoriaa. Tämä on semmoinen epätoivoinen yritys, tiedätkö, ihmisellä niin kuin saada joku, tiedätkö, niin kuin näyttämään siltä, että se olisi totta. Ja sitten on Jeremia 4.23. Katselin maata ja katso, se oli autio ja tyhjä ja taivasta eikä siinä valo ollut. Ja tästä sitten ajatellaan, että se tuli. Mutta tämä Jeremia 4.22 kertoo ajasta, jolloin Israelin maata kohtaa tuho ja hävitys. Se oli valmiiksi luotu. Sitten historiassa mennään, israeliset teki syntiä ja sitten Jumala antoi sen synnin seurauksena tapahtua. Eli tämäkään ei millään tavalla tiedä, että se niin kuin tue aukkoteoriaa. Tämäkin on semmoinen epätoivoinen yritys ihmisellä, että se saisi sen oman oppinsa tiedä, että se niin kuin menemään eteenpäin. Ja sitten, katsotaan, tässä ei olekaan paljon. Ja sitten katsokaa, tällaisia niin kuin hienoja kikkailuja ihminen keksii aina. Ihminen on semmoinen kikka-ihminen, se keksii hienouksia tai on keksivinä ja sitten se ylpistyy siihen omaan ylpeyteensä väärään viisauteen. Aukkoteoriaan liittyvä väärä opetus sanoo, ettei raamattu koskaan käytä olemassa olevasta aineesta barasanaa. Jos näin olisi, niin se todistaisi aukkoteorian puolesta. No katsotaan, mitä raamattu sanoo. 1 Mooses 5.1. Tämä on Aadamin sukuluotto, kun Jumala loi baraa ihmisen, teki asah. Hänet Jumalan kaltaiseksi. Bara, asa, tarkoittaa olemassa olevan aineen luomista ja puhutaan siitä. Tämä jo sitten kumoaa yksistään tällaisen asian. Ja tässä on sitten raamatussa samoja asioita. 1 Mooses 6.7. Minä hävitän maan päältä ihmiset, jotka minä loin, bara, sekä ihmiset että karjan maatille taivaallinnut, sillä minä kadun ne tehneeni. Tässä käytetään olemassa olevasta aineesta, Jumalan luomasta, näitä molempia sanoja. Ja näitä olisi vaikka kuinka paljon, enpä mä tuosta enempää niitä tuo, mutta mä haluan lyhkäisesti tuoda vielä yhden asian ja sitten mä lopetan. Sitten voitte kysellä Tonilta jotakin ja minultakin ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Mutta sellaisen asian haluan sanoa nyt ja mä yritän sen muotoilla nätisti ja kauniisti, koska ei ole tarkoitus ketään niin kuin loukata. Mutta meidän on hyvä tavallaan niin kuin tunnistaa itse itseämme. Minkälainen ihminen tai minkälaiset asiat, minkälaiset ominaisuudet tekee minusta ihmisen, että mä uskon aukkoteoriaa. Vaikka niin kuin me nähdään, niin sillä ei ole mitään tekemistä raamatun kanssa. Se on täydellinen väärä opetus. Se on hyvin helppo näyttää todeksi. Mutta mitkä tekijät tekee sellaisesta, että ihminen uskoo aukkoteoriaa? Yksi on sellainen, että ihminen ei halua uskoa lapsenomaisesti, vaan se haluaa olla tieteellinen, viisas, järkevä ihminen. Ja jos se on viisas, tieteellinen, järkevä ihminen, niin tiedätkö mitä? Totta kai aukkoteoria silloin sopii, koska evoluutio näyttää olevan totta, vaikka ei tietenkään ole. Eli tämmöinen ihminen, joka järkeilee ja ihmisviisauden kautta, tiedät sä, niin kuin lähestyy Jumalan sanaa, niin hänellä on suuri vaara eksyä aukkoteoriaa kannattamaan. Mutta sitten on toinen sellainen ryhmä. Jos ihminen haluaa jotakin ekstraa, haluaa olla eliittiuskovainen tai joku semmoinen niin kuin salatun uskon ja sellaisen niin kuin symboliikan ja alkukielen ja sellaisen alkulähteellä silleen niin kuin, että hyvin harvaa valittu voi ymmärtää näitä, niin silloin ihminen tiedät, että se voi ajautua tällaiseen niin kuin juutalaiseen mystisyyteen, kappalismiin ja kaikkeen tällaiseen niin kuin, tiedät, että se, niin kuin alkutekstin ihannoimiseen niin kuin väärällä tavalla.
ei halua perustaa sitä Raamattua, tiedätkö, niin kuin totuuteen. Ja sitten haluan sanoa tänne, että mulla ei ole mitään Israelin niin kuin vastaa. Mutta jos me tutkitaan Raamattu, jos me tutkitaan tämän päivän ortodoksijuutalaisuutta, niin ortodoksijuutalaisuus vääristelee hyvin paljon myös vanhan testamentin opetuksia. Koska se henki ja se, mikä sille on tapahtunut Babylonin kautta, niin se haluaa täydellisesti tuhota sen kansan ja viedä sen väärään suuntaan. Se haluaa täydellisesti irroittaa sen omilta juuriltaan. Tiedätkö minkä takia? Jos sä oot vähänkin aidoissa juurissa kiinni, niin voi käydä niin, että kun sä tartut siihen vähän siihen juureen, niin sä pääset koko ajan syvemmälle sä löydät totuuden. Ja sen takia perkele haluaa sen nakertaa tuhota täysin. Ja sitten haluan tässä nyt lopettaa ihan, mutta tuosta Tonin puheesta ja yleensä tuosta Tonin palvelutehtävästä haluan sanoa muutaman sanan. Me uskovat ei tänä päivänä tajuta yhtä tärkeää asiaa. Tiedätkö, mikä on kaikkein niin kuin suurin asia Suomessa, mikä estää ihmisiä tulemasta uskoa, että ne haluaisi edes kuulla Jumalaa. Jos ne kuuleekin Jumalasta, niin moni, että mä en halua kuulla noita hiikkuja, no, älyttömiä juttuja, ei mitään perään. Niin arvaa, mikä on suurin asia, joka estää heitä, evoluutioteorian hyväksyminen ja sen uskominen. Ja sen takia on tosi tärkeää, että on uskovia, jotka perehtyy näihin asioihin ja näyttää Jumalan sanasta. Koska mä itse tiedän henkilökohtaisesti tuttuja uskovia, jotka on uskonut evoluutioteoriaa. Ja sitten Jumala on jotakin ihmistä käyttänyt sitten, on se sitten Reinikaisen Pekka tai joku muu, voi olla ihan kuka tahansa, jolla Jumala on antanut viisautta näitä asioita käsitellä, kun hän kertoo sitten asioista. Miten evoluutioteoria voi olla totta, ja hän kertoo, miten luominen on totta, niin arvaa, mitä on tapahtunut monien ihmisen elämässä. Se perusta, mihin he on rakentanut oman elämänsä, se evoluutioteoria, se romahtaa. Heidän elämältään tulee perusta pois, tulee tyhjyys. Ja silloin ihminen lähtee etsimään. Ja siihen, kun hänelle on näytetty, että evoluutioteoria on valhe, se ei ole totta, ja sitten vakuuttavasti tulee se luominen, niin se automaattisesti ohjaa sen ihmisen pelastukseen Jeesukseen. Ja näin on käynyt monille. Näin kävi Reinikaisen Pekalle. Ja näin on käynyt monille, tiedätkö, ihmisille. Eli nämä on todella tärkeitä asioita, tiedätkö, nämä luomiseen ja evoluutioon liittyvät asiat. Koska tänä päivänä suurin osa kansasta, Suomen kansasta, on rokotettu evoluutioteorialla Jumalan sanaa vastaan. Mutta kun se romahtaa, niin tulee iso tyhjä aukko, jonka Jeesus täyttää monien elämässä. Mutta mä en tästä enempää puhu. Olkaa väkevästi siunattu.